Oletteko te miettineet videomarkkinoinnin aloittamista? Miksi ette aloittaisi sitä tänään? Huomenna saattaa olla liian myöhäistä, koska silloin siellä on kaikki. Minkä takia teidän kannattaa ottaa meihin yhteyttä, on se, että useimmille meidän asiakkaista me ollaan oltu ensimmäinen kumppani, kenen kanssa videomarkkinointi aloitetaan. Ja meidän tulokset puhuu puolestaan. Ota meihin yhteyttä, me autetaan.